Voitto lähellä, mutta lipsui käsistä. Millainen maku jäi? Paska. Samanlainen maku kuin Rönnin pöksys on tällä hetkellä. Haju. Oletko kuitenkin tyytyväinen siihen, miten Leijonat tämän homman taisteli? No joo, totta kai kaksi. Jälkimmäistä erää, kolmas varsinkin ja jatkuu edelleen, oli erittäin hyvä meiltä. Jukka Jalonen on viimeksi ollut ihan finaalissa. Ihan finaalissa. Riippuu vähän kumpaan tarkoitus. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't. Neljäs sija tässä turnauksessa, minkälaisen maun se jättää noin suuremmassa kuvassa? Ihan on ihan perseessä. Neljäs sija, mitäs se on, ei mitään. Näin just, nyt ei muuta kuin sulattelemaan, kiitos. Joo, kiitos. Myself in the pistol smoke, fool. I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night saying prayers in the street light. Situation they got me facing, I can't live a normal life, I was raised by the strength, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind, got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do a die. Jukka Jalonen, mikä on viestisi joukkueelle tällaisen ison pelin alla? Pelataan vaan. Et vaikka se matka olisi kuinka kiva, jos ei me päästä lähellekään sitä tavoitetta, niin ei se tunnu hyvältä. Kyllä mulle niin kuin voittaminen on ollut aina niin kuin tärkeä asia. Nyt vastyttäkää se 3-4 maali ja Tuomio Paikkoveitteli! Tuomio Paikkoveitteli! Jos haluaa olla hyvä valmentaja, niin pitää niin kuin olla vahva silloin, kun joukkueella tökkii. Ei kovin kaukana kyllä ollut. Se oli ihan rehellisiä, se oli aika helvetin lähellä. Rankkarikin se oli yksi torjunta, yksi maali, se olisi ollut siinä, mutta kai laukaisin jälkeen, mutta ei vaan kelvannut.